kirjoitetaan sopimus ja laitetaan siihen Jyrki ja Countdownin ja Keikko ja Young AD ja Big Mac ja Konfa Kemsit ja tehdään video ja... Joo! Heti! Okei. Kaksi askelta on jo edetty. Demokin on kohta hiottu ja valmiiksi tehty. Valmiina lähettämään matkua levyyhtiö pomolle ennen ne sano emmekä jonolle. Nyt ollaan jo isoja saroja, meillä on varoja. Tehdä sitten räppiä, mitä ne haluu. Kaikki diilittömät on ime mun paluu. Koska on nyt iso jäbä, joka hengalle jyrkkikemussa kadulla. Vedättä räppi imagolla tosi isolla. Nyt on iso maailma, iso pia sälekä. Vanhoihin kavereihin on turha sälyttäväillä. Ja koska mun treenikäs imago vois mennä pienen. No sehän ei jos yleisön mieleen, kyllä mä se tiedän. Kaikki erinäiset ortosystä tiellä. Mut kun meitillä on Jyrki Countdownin lisähitti, se on selvä, että kainalossa mallit chitti. Ota